Hei, seuraavilla liikkeillä viritän kehoni ja mieleni. Teen nämä usein ennen aamupalaa. Istun tukevasti tuolilla, jalat lattialla, kädet sylissä. Hengitän syvään sisään nenän kautta, keuhkot täyteen. Ja puhallan ulos. Samalla pyöristän hiukan selkää. Hengitän sisään. Hengitän ulos. Sisään. Ulos. Ja vielä kerran sisään. Ulos. Ojennan selän ja lähden tekemään ympyrää lantion päällä. Mahdollisimman isoa ympyrää pikkuhiljaa suurentaen. Voit kuvitella vaikka sinne päälaelle kynän, jolla piirrät spiraalia tai ympyrää. Teen saman toiseen suuntaan. Ympyrä tai spiraali. Tällä saan hyvin avattua lantioa ja jäykkää selkää hiukan vetreämmäksi. Hyvä. Sitten tuon kädet nyrkkiin, rinnan eteen, kyynärpäät ulospäin ja hiukan ylös. Avaan sormet aivan auki tähdeksi ja ojennan kädet. Tuon nyrkkiin rinnan päälle avaan. Nyrkkiin auki, nyrkkiin auki, nyrkkiin auki. Ja nyrkkiin. Avaan kämmenet katsomaan toisiaan, vastakkain, työnnän niitä vastakkain, nostan kyynärpäät sivulle. Tuon molemmat kädet korvalle ja lähden kurottelemaan ylös pitkälle ja takaisin korvan luo. Samalla voit keinua lantion päällä. Kurota. Ja korvan päälle. Kurota ja korvalle. Kurota ja eteen. Vaihda toiselle puolelle ja lähden kurottamaan ja korvan päälle. Kurota korvan päälle. Kurotan korvan päälle ja vielä kerran. Hyvä. Ja kädet siihen alkuasentoon, katse eteenpäin. Tuon kädet reisille, jalat hiukan sinne polvien taakse. Tiukasti lattiaan, nousen ylös ja ojennan vartalon niin pitkäksi kuin pystyn. Hartiat vien alas, niskan pitkäksi ja tästä lähden kiertämään itseäni selän taakse, katson käsiä liikkeen suuntaan. Saan tällä liikkeellä hyvin avattua selkärankaani. Hyvä. Kerran vielä. Noin. Ja takaisin siihen alkuasentoon. Näin aloitan päiväni. Kiitoksia seurastasi.